kunnolla. Poloutessa! Ei, mitä? Seuratkaa sitä! Ei ota sen nauhalle, mulla on ne asetukset olevan. Vahtu kännyssä. Ei nyt loppu. Kebabit tuli sinne mukavasti. Niinpä niin. Nyt kuluu nekin. Tossa jollekin vielä Karjala. Joo, että mennään oikeastaan perseen. Niin. Kerro, mikä on fiilis? Niin, no, aika paskaan. Olisi kiva, että mä oon 4 voittanut Laita enemmän. Missä on asetukset? Asetukset ja korkeampi resoluutio, niin sä voit olla sinne nettiä, jos kaikki on Mene sinne. Mistä vitusta pitäis olla Valikko. kamera? Tässä on kamera, pitäis olla tässä. Ei, valikko. Media. Joo, mä osaan käyttää. Video. Menee vaan näin. Mä laitan asetuksesta aluksi. Laita korkeampi resoluutio, että varmaan resoluutio. Megapikseleitä siirtää. Paskapeipä. Ei esikuus. Videollakin pikkuus koko pikkuus. Noin. Mulla mä luotan suhun.